1860-luvulla oli Amerikka väkivaltaisen sodan kourissa. Etelä irrottautui unionista ja kieltäytyi luopumasta orjuudesta. Etelän miehet taistelivat lujasti ja kauan. Hinta oli kova kaikille sekä ihmishengissä että rahassa mitattuna. Jopa pohjoisimmille valtioille, kuten New Hampshire tai Concordin kaltaisille kaupungeille. Concordissa asui kunnon kansalaisia. Se oli mukava kaupunki. Joistakin tuli suuria ja kuuluisia, kuten filosofi Ralph Waldo Emersonista. Mutta ennen kaikkea Concord oli koti sadoille perheille, jotka kasvoivat ja löysivät onnensa New Hampshiren kumpuilevissa laaksoissa. Sota aiheutti usein kovia rasituksia kodeille, niin myös Marchin perheelle. Kun käsky tuli, jätti herra March vaimonsa ja 4 tytärtään puolustaakseen unionia ja vapautta. Vanhin oli nimeltään Meg. Hän oli kaunis ja vastuuntuntoinen. Toisen nimi oli Joe. Joe oli luova ja itsenäinen ajattelija, jonka riehakkuus ja poikamaisuus aiheuttivat hänelle usein huolia. Beth oli 3. tytöistä. Hän oli suloinen ja rakasti musiikkia. Ja lopuksi nuorin, nimeltään Amy. Nämä 4 tyttöä elivät elämäänsä sisällissodan varjossa. Tämä on heidän tarinansa. Au! Voi kamalaa, miten hirveän liukasta täällä on. Hyvää joulua! Miten voit, Joe? Oi, hyvää joulua, tohtori Burns. Sinun on parasta mennä kotiin kuivantelemaan itseäsi, et vilustu. Nyt tiedän, menen oikotietä. Apua! Saattepa nähdä. Häp! Siinä näette, selvisinpä. Hei Joe, miten menee? Hyvin. Joulukuusi. Eikö olekin hieno? Olen koristellut sitä koko päivän. On. Hyvää joulua. Ilman lahjoja näyttää vähän tyhjältä. Kumpa emme olisi niin köyhiä. Muistan, kun meidän perheellä oli rahaa ja koko lattia oli täynnä lahjoja. Niin, sen muistan minäkin. Surullista. On väärin, että olemme näin köyhiä. Muistakaamme, että on olemassa meitäkin köyhempiä. Ollaan iloisia, että meillä on äiti ja isä. Niin, mutta isähän on sodassa. Meidän kaikkien on uhrattava jotakin maamme puolesta. Meg on oikeassa. Toivoisin olevani poika. Silloin voisin taistella isän kanssa pohjoisvaltioiden puolella. Pang!
Niin minäkin. Ei, sinun pitää olla kotona ja harjoitella soittamista, niin että kun minusta kerran tulee rikas ja kuuluisa kirjailija, saat aivan oman pianon. Eikö? Oi saanko? Kyllä, ja minä ostan satoja hienoja leninkejä Megille. Mitä? Ja Amylle, nyt keksin koruja. Miten ihanaa! Ei kannata masentua. Harjoitellaan sen sijaan joulunäytelmää. Osaatko soittaa jotain inhottavan kamalaa? Luulenpa osaavani. Olen kirjoittanut uuden näytöksen sinulle. En osaa vanhojakaan vielä. Se on helppoa. Oi, Rodrigo, Rodrigo. Siinä kaikki. Sitten vain pyörryt. Rodrigo, auta minua, Rodrigo. Sitten pyörryn kuin prinsessa. Sehän minä olen, vai mitä? Kyllä. Ja sinut on lukittu ilkeän Hugon torniin. Ja nyt yhtäkkiä ilmestyy Hugo. Huuda nyt. Rodrigo, auta minua, Rodrigo. Meg tulee myös esittää Rodrigoa. Ketä sinä esität? Minäkö? Olen ilkeä Hugo. Minä olen tullut pelottelemaan sinua. Ei ole mitään syytä pelätä, Amy. Ala soittaa nyt, Beth. Vihaan tätä pianoa. Haluaisin kuolla. Mikä hätänä, Beth? Yksi kosketin on rikki. No ja, meidän on pärjättävä ilman musiikkia. Kuulehan, Amy. Olen ilkeä Hugo. Pelottelen sinut kuoliaaksi. Apua, Rodrigo! Apua, Rodrigo! Jestas, hyvä. Jestas, miten hyvin sinä näyttelit, Amy. Ihanko totta? Pitäkääpä tauko, tytöt. Olen keittänyt teille hyvää teetä. Kiitos, Hanna. Varovasti, se on kuumaa. Mitä? Tuo pahuksen naapurin poika seisoo ja tuijottaa tänne, vaikka hän hyvin tietää, ettei niin saa tehdä. Siinähän on. Kuka hän on, Hanna? Herra Lawrencen pojan poika vain. En tiennytkään, että herra Lawrencella on pojan poika. Kyllä. Oi, hänet minä haluan nähdä. Se on sopimatonta, Joe. Ei saa tuijottaa. Hän on oikeassa, Joe. Tule pois. Hän tuijotti ensin. Etkö muista? Aika komea poika, eikö totta? Hän vain seisoo ja tuijottaa tuolla. Siinä hän on taas. Taidanpa mennä juttelemaan hänen kanssaan. Mitä? Huomaan, etteivät ole vieläkään luoneet lunta, laiskurit. Laiskurit. Katsokaa hänen vaatteitaan. Hän on pitkä. Voi noita tyttöjä. Haluan nähdä hänet läheltä. Voi Jou, älä ole niin tungetteleva. Lyön vaikka vetoa, että hän tulisi tänne, jos pyytäisimme. Kyllä. Hyvää joulua, March, täti. Niin, hyvää joulua. Kuinka voitte, täti? Voin huonosti. Tulee heti tänne. Heti. Voi Joe, miksi et koskaan ole varovainen ja käyttäydy kuin ikäisesi tytöt? Anteeksi, täti. Kerropa, Amy, pidätkö vielä öisin pyykkipoikaa nenässäsi, jotta se näyttäisi suoremmalta? Kyllä, täti. On hyvä, että pidät huolta ulkonäöstäsi, mutta ei saa ajatella liikaa itseään. Eipä niin, täti. No joo, minulla on pieni joululahja mukanani. Oi, kauhean kilttiä, täti, kiitos. Hän unohti minut. Ja tässä sinulle, Beth. Paljon kiitoksia, täti. Älä ujostele. Minä yritän.
Sinä täytät pian 13. Älä ole niin vaatimaton. Ei, täti. Jaha. Vai ei? Ja tämä on sinulle, Meg. Kiitos. Sinä käyttäydyt aina niin hienosti ja hyvin kasvatetusti, Meg. Äitisi voi olla ylpeä sinusta. Kiitos ja hyvää joulua, täti. Hän unohti minut. Tiesin, ettei hän antaisi minulle mitään. Mitä sanoit, Joe? Sanoin hyvää joulua, täti kulta, vain. Kuulin, että sanoit jotain ennen sitä, Joe. Niin, anteeksi sitten. Miksi et käyttäydy kuin sisaresi? Lopeta esiintymästä kuin villipojan viikari. Minä yritän, täti. Ja kirjoitatko edelleen niitä naurettavia tarinoitasi? Kirjoitatko? Kyllä. Se oli hauska. Tässä. Minulle oikein. Meille oppiin. Mitä? Ensi viikolla. Hyvä on, täti. Terveisiä äidille. Kerrotaan hyvästi. Sain $1. Niin minäkin. Silloin hän antoi meille jokaiselle $1. Mennään herra Grayson kauppaan. Nyt heti. Joko? Voiko joku auttaa minua? Meg? Beth? Amy? Ei. Te tulitte siis ostamaan vähän lahjoja. Tätimme antoi meille kullekin $1 joululahjaksi. Sehän oli kiltisti tehty. Minä haluaisin katsella hattuja. Ja minä musiikkia. Minä haluan väriköniä $1, herra Grace. Katselkaa vapaasti ympärillenne niin paljon kuin haluatte. Taidan ostaa tämän. Jos sinulla ei ole mitään vastaan, ehdottaisin, että lukisit Greivin salaliiton. Hyvä on. Se vaikuttaa mainiolta. Kiitos, että suosittelitte. Niin, miksipä et ostaisit sitä? Saat lainata mustan koston, jos palautat sen luettuasi. Loistavaa, kiitos. Asiasta toiseen, onko kukaan sanonut, että sinulla on kaunis pitkä tukka? Kiitos, herra Grace. Parturiherra Tuomas saattaisi olla kiinnostunut ostamaan vähän tukkaasi. Miksi? Hän tekee perukkaja ja olisi kiitollinen, jos saisi noin hienoa tukkaa kuin sinulla on. Voi ei, en koskaan tekisi mitään niin kamalaa. Jolle hiukset merkitsevät paljon. Se oli kauhea ajatus. Anteeksi, tytöt, en tarkoittanut mitään pahaa. Kulkuset, kilvan nelkäilee. Talven valkohiutaleet, ne kilvan leijailee. Ei rekehen, joutuin matkaamaan. Lumi alla ja lasten se laulaa lauluaan. On vällyn alla lämmin, kun lunta tuiskuttaa. Katsokaa, äiti on tullut kotiin. Hei, tytöt. Hei äiti, Hei. minä otan sinun takkisi. Miten kylmä sinä olet. Äiti, Maatstati antoi meille kullekin $1. Sepä oli kilttiä. Hän lähettää terveisiä. Minulla on mukanani erikoisyllätys, jota en voi olla näyttämättä. Mikä se on? Kirje isältä. Se on ihanaa. Lue se, äiti. Äiti Kilti, lue se. Rakkaalle vaimolleni ja lapsilleni, toivoisin olevani teidän luonanne nyt. Rakastan ja kaipaan teitä valtavasti ja toivon, että sota loppuu pian. Tiedän, että teillä on nyt varsin vaikeaa Concordissa. Kun sota on loppu ja pääsen takaisin, yritän järjestää, että kaikki olisi kuin ennen kotona. Siihen asti voin vain lähettää teille rakkauteni. Tämä sota on kauheampi kuin osaan kuvailla. Veljet tappavat veljiään ja isät tappavat poikiaan. Näiden ihmisten hukkaan heitetty elämä saa minut murheelliseksi. Kuitenkaan ei ole muuta vaihtoehtoa kuin taistella. Jos on välttämätöntä, kuolen maani ja niiden ajatusten puolesta, joihin uskon. Tiedän, että voitamme. Taistelemme oikeudenmukaisuuden puolesta. Kukaan ei ole toisen omaisuutta ja orjuus on poistettava. Toivon ja uskon, että olen luonanne pian. Terveisiä Megille. Joelle. Ja Bethille. Ja Amylle.
Äiti tarvitsee teidän apuanne. Olkaa kilttejä ja tehkää parhaanne. Tiedän, että selviydytte siitä. Toivottavasti voitte hyvin ja olette onnellisia. Rakkaudella, isä. Oi, hyvää joulua, isä. Hyvää joulua. Rukoilen niin paljon kuin jaksan, että isä pääsisi pian kotiin. Minä myös. Mikä nyt, Hanna? Kertoiko Rova Hammel sinulle? Ymmärsin, ettei kaikki ole niin kuin pitäisi. Se on sellainen epäonnen perhe. Olen tavannut Hammelin perheen. He vaikuttavat vieläkin köyhemmiltä kuin me. On parasta, että käyn katsomassa, voinko olla avuksi. Hyvää yötä, tulen pian takaisin. Hyvää yötä, äiti. Voi, katsokaa äidin tohveleita. Mitä nyt, Joe? Katsokaa, miten vanhat ne ovat. Hän tarvitsee uudet. Olisi hyvä, jos hän saisi uudet tohvelit. Sääli, ettei meillä ole varaa ostaa uusia. Haluaisin ostaa kauneimmat tohvelit, mitä herra Kreisillä on kaupassaan. Ehkä me voisimme vaihtaa lahjamme. Mutta minä olen toivonut värikynjää koko vuoden. Paras mennä ennen kuin herra Kreis sulkee kauppansa. Sen me teemme. Täytyykö minun? Teen sen äidin takia. Mennään nyt jo, tulkaa. Huhu, oletteko hereillä? Tulkaa, mennään huoneisiimme ja ollaan nukkuvinamme. Hyvää joulua, äiti. Me kaikki rakastamme sinua kauheasti ja toivomme, että pidät pienestä lahjastamme. Jos isä olisi täällä, olisi hän varmaan antanut sinulle tällaiset. Rakkaudella, Meg, Joe, Amy, Beth. Kuinka kauniit. Minun täytyy mennä kiittämään heitä. Meg. Äiti. Luulen, että hän piti niistä. Shh, hän ei saa kuulla, että olemme hereillä. Huomasitko, miten iloiselta hän näytti? Shh, ei niin kovaa. Amy, sinä huusit. Miten hienoa! Katsokaa kaikkia tätä ruokaa. Niin, eikö näytäkin hyvältä? Minulle tulee kauhea nälkä. Hyvää joulua ja istuutukaa tytöt, niin tarjoilun ruoan. En muista koskaan nähneeni näin kauhean paljon ruokaa. Tämä ei nyt ole mitään. Muistan millaista oli ennen. Silloin meillä oli aina paljon ruokaa. Olimme varmaan tosi rikkaita. Oliko minulla hienot vaatteet siihen aikaan, Hanna? Vain vaippoja. Vaippuja. Mihin äiti meni, Hanna? Hän meni vain rouva Hammelin luo. Tiedättehän, että hän sai vaivan tänä aamuna. Saiko hän yhden lisää? Kyllä, ihan kuin hänellä ei olisi tarpeeksi huolta hankkiessaan ruokaa 4. Äitini antoi hänelle aamiaisensa. Hän sanoi, että he palelivat jo olivat nälkäisiä. Hän ei voinut antaa heidän kärsiä sillä tavoin. Mikä on?
Voi raukkoja. Monet näkevät nälkää. Emme voi auttaa kaikkia, mutta nyt on joulu ja olisi häpeä, jos emme käyttäisi kaikkia tätä ruokaa. Tytöt, miksi et ole syöneet tätä Hannan laittamaa hyvää ruokaa? Hanna kertoi hammeleista. Se on kovin ikävää, etenkin kun on joulu. Se on kauheaa. Jos haluatte, voimme viedä ruoan hammeleille. Tiedän, että ruoka ilahduttaisi heitä kovasti. Minusta se oli hyvä ajatus. Niin minustakin. No minusta. Oli hyvä, että me syöneet. Olen samaa mieltä. Nyt menemme heti. Olette todella kilttejä tyttöjä, eikö totta? No niin. Kiitos, että autatte meidän perhettä ja äitiä. Onko hyvä? Pahuksen liesyrämää mikään ei tunnu auttavan. Nojaa vielä en anna periksi. En näin pian, en ennen kuin tämä on kunnossa. Eikö hän olikin söpöä? On tosiaan. Saanko pidellä häntä? Olen nyt varovainen. Muutama vuosi sitten olit yhtä pieni kuin hän on nyt. Näin pieni. Äiti, olen iloinen, että vietämme joulua yhdessä hammeleiden kanssa. Olethan sinäkin. Olenpa tietysti. Minä onnistuin. Tiesin, että onnistuisin, jos vain yrittäisin tarpeeksi kovasti. Sinä olit niin söpö. Tää sinä sanoit, Amy? Joo, ole kiltti. Ensi joulu on parempi, rouva Hämmel, ihan varmasti. Lumi on kamalan kovaa. Olen aivan poikki. Se teki kipeää. Tiedän. Hain apua. Valmista. Ei osunut. Hyvä on. Hurraa, onnistuin! Hei, asun naapuritalossa. Autaisitko minua lumenluonnissa? Ikävä kyllä. En voi. Olen vilustunut. Kuulostaa kurjalta. Ei se niin vakavaa ole. Tule ylös tervehtimään minua. Saanko? Olkaa hyvä ja istukaa sisään, neiti Marge. Kiitos. Nuori herra Lauri odottaa teitä. Tule olohuoneeseen, niin saamme olla rauhassa hetken. Tämä talo on varmaan vähintään 4 kertaa niin suuri kuin meidän. Toivottavasti sinua ei kiusaa se, että olen paljon rikkaampi kuin te. Voi ei. Ihanaa. Otin mukaani hieman riisivanukasta, jota sisareni Meg on tehnyt sinulle. Oh. Ja minun pikkusiskoni Beth pyysi antamaan tämän kissanpoikasen sinulle seuraksi. Voi, se on söpö. Tämä talo on tosi suuri. Keitä muita täällä oikein asuu? Minun isoisäni ja herra Brooks. Kuka on herra Brooks? Hän on minun yksityisopettajani. Tämä ehkä kuulostaa oudolta, mutta herra Brooks pitää sisarestasi. Et kai tarkoita Megiä? Juuri häntä, teistä vanhinta. Hän tulee iloiseksi, kun kerron hänen nimensä. Et kai ole hämmästynyt. Hän on hyvin kaunis, eikö sinusta? Kyllä. Huh? En usko, että Meg ihastuu. Eihän hän ole edes nähnyt koskaan herra Brooksia. Olen pahoillani, jos loukkasin sinua. Minä vain halusin jutella vähän. Mitä pidät meistä muista sitten? Minusta sinä olet valtavan hieno tyttö, Joe. Olin ehkä hieman liian herkkä sitten. Oletko vihainen minulle? Minulla on kiivas luonne ja äiti sanoo, että se on paha asia, mutta en voi sille mitään. Ei sinulla minusta ole kiivas luonne. Katso kaikkia maalauksia seinillä. Keitä nämä ihmiset ovat? Sukulaisia ja perheenjäseniä. Pelottaako tämä sinua? Kyllä vähän.
Kuka hän on? Sisareni. Hän kuoli 13-vuotiaana. Isoisäni oli valtavan kiintynyt häneen. Isoisä rakasti hänen pianonsoittoaan. Kummallista. Hän muistuttaa Beth-sisartani. Sanohan, näyttääkö hän aina vihaiselta? Ei, useimmiten hän vain näyttää vihaiselta. Hän on varmaan kiltti pohjimmiltaan. Sen näkee. Hänellä on ystävälliset silmät. Ja ei hän hassumpi ole. Hän on oikeastaan aika tyylikäs, jos hänellä ei olisi niin ikävä ilme kasvoillaan. Oletteko kuunnelleet kauan? Hei, isoisä. Oi, hauska tutustua. Olen pahoillani, jos sanoin jotain tyhmää. Pelkäätkö? En tippaakaan, herra Lawrence. Siis vaikka mielestäsi näytän ilkeältä, en ole ilkeä, neiti Mads. Kyllä, herra. Talonne on oikein mukava. Lienette valtaan rikas, herra. Jos tarkoitat aineellisesti, kyllä, minulla on ollut onnea. Talo on todella hieno. Onko tämä aina ollut teidän kotinne? Kyllä, itse asiassa olen syntynyt. Siinä tapauksessa talo näyttää loistavalta, kun ajattelee, kuinka vanha sen täytyy olla. Voi ei, miksi sanoit niin? Voi, minä puhun liikaa. Mitä? Hyvä on. Sinä puhut liikaa ja minä näytän vaaralliselta. Mikä pari? Jaha. Toivottavasti tulet tänne uudelleen. Tiedän, että Lauri pitää siitä. Lupaan tulla takaisin, mutta nyt minun on mentävä. Saatan sinut kotiin, Joe. Pysy täällä, Lauri. Sinähän olet vilustunut. Pysy sisällä. Minä saatan Josefinen kotiin. Ei minua mikään vaivaa. Et kai loukkaannut, että tällainen vanha herrasmies saattaa sinut kotiin. Mutta isoisä, isoisä! Kiitos vielä kerran, että tulit, Joe. Paljon kiitoksia. Uskomatonta. Minä en ymmärrä. Voi Kätteri. Kun herra Lawrence näki pojan tyttärensä kuvan, hän muisti kuinka ihanasti hän soitti ja hetken tuntui kuin hän olisi ollut siellä. Sekä pojan poikani että minä olimme kovin iloisia, kun Joe tuli meille käymään. Hän on varsin rohkeapuheinen nuori nainen. Niin, hän kertoi minulle, millään minä olen. Voi Joe, enkä minä ole sanonut, ettei pidä puhua liikaa. Älkää olko vihainen. En aavistanutkaan, että näytän niin vaaralliselta. Kuinka sinä uskallat loukata herra Lawrencea noin? Ei hän tarkoittanut pahaa. Minä pidän rehellisistä ihmisistä. Röyhkeys on anteeksi antamatonta. Sinä jäät tänne. Kiltti Joe, jää tänne. Haluan puhua teidän molempien kanssa. Haluatteko? Niin, pianosta, joka on meidän olohuoneessamme. Siitäkö, jota pojan tyttärenne soitti? Anna herra Lawrencen puhua loppuun, äläkä keskeytä häntä. Siitä lähtien, kun pojan tyttäreni kuoli, ei kukaan ole soittanut pianoa. Joe on kertonut, että yksi tyttäristäne soittaa hyvin pianoa. Ja ajattelinkin, haluaisiko hän ehkä joskus tulla meille soittamaan. Jos hän tulee, ei häntä häiritä, koska päivisin on ketään tuskin kotona. Hän voi tulla milloin tahtoo ja lähteä kun on valmis. Kiitoksia teille, rouva Mads ja Joe. Kiitos. Tulkaa takaisin milloin vain. Joe. Joe, näyttää siltä, että me molemmat tarvitsemme muutamia käytöksen oppitunteja.
Oh. Haluaisin soittaa pianoani, jos se sopii teille. Catherine. Mitä? Mutta Catherine on kuollut. Mutta minä en, ja nimeni on Elisabeth. Onko hän tyttö, josta puhuimme? Hän on Beth. En ole koskaan nähnyt häntä noin peloissaan. Rouva, olen pahoilla. Beth on valtavan ujo. Hän ei mene edes mielellään ulos. Olen tehnyt hirvittävän erehdyksen. Ei se ole teidän vikanne, herra Lawrence. Beth muistuttaa kauheasti sitä maalausta, joka teillä on seinällänne Catherineista. Olisi pitänyt olla varovaisempi. Älkää pettykö, jos hän ei tule tervehtimään teitä. Hän odotti useita päiviä ja toivoi, että Beth tulisi, mutta häntä ei näkynyt. Etkö nuku vielä? En vielä. Mutta mitä sinä teet, Beth? Kenelle teet noita tohveleita? Eihän isä voi käyttää tuollaisia. Hänhän on sodassa. Eivät ne ole hänelle. Mitä? Eivätkö ne ole isälle? Whoop. Joe, Ei ole kiva, kun yritetään sisään tuolla tavalla. kai se Beth on menossa herra Lawrencen luo. Siinä hän on. Ei ole totta. Kerro äidille. Minä tapasin herra Lawrencen ensin. Minä kerron äidille. Äiti, Beth on... Mitä nyt? Katso, näin, että Beth meni herra Lawrencen taloon. Ihanko totta? Miksi hän meni sinne? Sitä hän ei sanonut edes minullekaan. Hän meni ehkä tervehtimään heitä. Mutta hän otti mukaansa tekemänsä tohvelit. Ne ovat ehkä lahja. Luulen, että Beth teki ne herra Lawrencelle. Catherine Lawrence. Kuka soittaa? Luulin sanonneeni Laurille, ettei hän soita pianoa silloin kun olen kotona. Hän tietää kuinka kiihtyneeksi tulen. Hän tuli sittenkin. Isoisä, kuka soittaa pianoa? Lauri, älä ole huolissasi. Olen pahoillani, pyydän häntä lopettamaan soittamisen. Ei tarvitse. Mutta katso, kuka hän on. Se on naapurin tyttö. Minä pyydän häntä soittamaan. Herra Lawrence ei voinut olla muistamatta. Oi herra, hän on ihan Katrinen näköinen. Catherine on tullut takaisin. Minun Catherine. Bethin musiikki sai herra Lawrencen sanomattoman onnelliseksi.
Hän tiesi, kuinka ujo tyttö oli ja huolehti, että talo oli tyhjä ja piano kunnossa häntä varten. Beth vieraili usein pitkän kylmän talven aikana. Herra Lawrence liikuttui Bethin lahjoittamista tohveleista. Talvi meni ja kevät tuli kauniine väreineen ja uusi elämä kuohui kaikkialla. Tuolla on herra Laurensen vaunu. Miksi emme menisi tervehtimään? Paljon kiitoksia. Paljon kiitoksia ja terveisiä herra Lawrencelle. Olkaa hyvä. Odottakaa minua. Eräiden röyhkeys. Käyttää nyt hyväksi herran Lawrencea, häpeämätöntä. Sen täytyy olla hänen äitinsä keksintöä. Sen täytyy olla hänen äitinsä keksintöä. Äiti ei koskaan tekisi sellaista. Joe, mikä on? Äiti, saanko kysyä sinulta yhtä asiaa? Kuulin sen kahdelta tädiltä kaupungilla. Niin, sitä vain, että he sanoivat, että sinä haluat meidän olevan ystävällisiä herra Lawrencelle, koska hänellä on paljon rahaa ja hän voi auttaa meitä. Annon, että asia ei ole niin. Silloin et välitä menemmekö naimisiin rikkaiden vai köyhien kanssa, kunhan olemme onnellisia. En tietenkään. Joe, minä välitän vain siitä, että rakkaat tyttärini ovat onnellisia, miten tahansa päättävätkin elää elämänsä. Olen vain toivonut, että teistä tulisi onnellisia eikä tarvitsisi kärsiä puutetta. Sinun osasi on ehkä kirjoittaminen, Aimin taide ja Bethin musiikki. Haluan vain, että kehitätte lahjojanne ja että Jumala siunaisi teitä. Tärkeää on se, että olette rehellisiä. Jos vain olet rehellinen, tiedän, että tulet onnelliseksi. Eräänä päivänä minusta tulee suuri kirjailija ja saat olla ylpeä minusta. Kiitos, äiti. Tuntuu heti paremmalta, kun sain puhua kanssasi. Ja sinä iltana alkoi Joen kirjailijaura. Joo! Miksi sinä olet puussa? Täällä on kivaa. Tule sinäkin. Voi ei, en minä osaa kiivetä. Odota, tulen alas. Olen tehnyt tämän hienon kaksiovisen postilaatikon meille. Nyt voimme kirjoitella toisillemme. Kuulostaa hienolta. Postilaatikko lähensi Joeta ja hänen sisariaan vielä enemmän Lauriin. Beth, tule pian. Elisabeth. Pian, Beth. Tule tänne. Miksi tuo on täällä? Herra Lawrence lähetti sen tänne juuri. Eikä hän olekin maailman ihanin mies. Katso, tämä kirje tuli pianon mukana. Se on sinulle, Elisabeth March. Minua jännittää. En voi lukea kilti. Joe, lue se minulle. Voiko minulle sattua tällaista? Tietysti luen. Rakas Elisabeth, kiitos kauniista tohveleista, jotka teit minulle. Pitsikukat ovat uskomattoman kauniita. Kun tohvelit ovat jalassani, ajattelen aina sinua. Ole ystävällinen, vastaanota tämä flyygeli ystävyyden osoituksena. Tiedän, että Catherine olisi halunnut sinun saavan sen. Kiitollinen ystäväsi, herra James Lawrence. Eikö olekin ihanaa? Kumpa minäkin voisin saada tällaisen kirjeen? Beth, sinun täytyy kiittää herra Lawrencea. Hyvä ajatus. Parasta tehdä se heti ennen kuin unohdan tai rupean ujostelemaan liikaa. Haluatko, että tulen mukaan? Jos haluat, voin tulla mukaan. Ei ole varmaan parasta, että menen yksin. Uskomatonta, että hänestä on tullut noin rohkea. Siellä hän istuu lukemassa. Tulin kiittämään hienosta pianosta. Kiitos, olen niin iloinen.
Oh. Kiitos, harjoittelen sillä joka päivä. Kiitos. Oh. Kisu. Amy todella rakastaa tuota kissaa. Joo, onko tee pian valmista? Heti paikalla. Mihin Meg meni? Tuonne herra Brooksin luo. Niinhän ne sanoivat. Meg ja herra Brooks näyttävät tulevan hyvin toimeen. Hän vaikuttaa vanhemmalta kuin Meg. Ei, se tuntuu vain siltä. Tuolla on poika lautalla. Pysähdy, sinä hukut! Edessäsi on vaarallista, et voi jatkaa. Pysähdy, koski vie kohti kalliota. Ole varovainen. Hän on melkein siellä. Nyt hän on jo lähes perillä. Voi herran tähden. Missä hän on? Ne tulevat. Sinä selvisit. Olen aina pitänyt herra Brooksia hyvänä miehenä. Sitähän minä sanoin. Voitko hyvin? Sinun ei tarvitse pelätä meitä. Haluamme vain tietää, mistä tulet. Ehkäpä voimme auttaa sinua. Lyön vaikka vetoa, että hän on etelästä karannut orja. Älä pelkää. Olemme puolellasi ja haluamme auttaa sinua. Karkasitko yksin? Meitä oli monta, mutta kaikki on tapettu. Äiti ja isä ja siskot ja veljet. Surullista. Olet rohkea nuori mies. Jos vanhempasi olisivat elossa, he olisivat varmaan ylpeitä sinusta. Sinä päivänä, kun sota loppuu, ovat kaikki samanarvoisia lain edessä ja elävät sovussa keskenään. Olemme pohjoisvaltioiden puolella ja presidentti Lincoln on julistanut kaikki vapaiksi. Olet vapaa mies, voit jäädä tai mennä. Valinta on sinun. Jos jäät, voin auttaa sinua. Auta minua. Voit asua täällä ja käydä koulua. Mitä ajattelet siitä? Hyvä. Olette tosi reilu. Kiitos, herra. Hyvä on. Olen iloinen, että jäät. Herra Lawrence on niin kiltti mies. Miksi ihmeessä hän juoksi pois? Ei hän sanonut jäävänsä. Kuinka hän saattoi jättää näin mukavan kodin ja miellyttävän perheen? Mahtaako hän koskaan tulla takaisin? Epäilenpä, ettei hän tule takaisin. Olen ylpeä ajatellessani, että isäni taistelee kaikkien ihmisten vapauden puolesta. Minäkin olen ylpeä. Minusta on surullista, että tuolla poikaraukalla ei ole äitiä eikä isää niin kuin meillä. Tiedän. Useita Joan tarinoita oli julkaistu syksyllä. Kova työ ja monet kirjoittamiseen uhratut tunnit alkoivat tuottaa tuloksia. Lopultakin valmis. Joe! Mitä nyt, Beth? Lauri haluaa tietää, milloin sinä tulet. En tiedä. Minulla on paljon muutakin tekemistä kuin hänen kanssaan jutteleminen. Mitä minä sanon sitten? Jotain minun täytyy sanoa hänelle.
Sano mitä vaan. Sano, että olen liittynyt armeijaan. Häh? Häh? Joe! Joe! Odota! Hei! Odota! Ai vietävän Joe! No siinä ei mennyt kauaa. Sattuiko kovasti? Ei lainkaan. Häh? Ei tehnyt kipeää vai? Joe, odota. Montako hammasta sinulta vedettiin? Montako mitä? Hammasta, hölmö. En minä ollut hammaslääkärillä. Kävin lehden konttorissa. Katso. Aha. Oh. Tässä, katso. $1 palkkio Josephine Marchille hänen ansiokkaista kirjoituksistaan. Oho. Vaikuttavaa vai mitä? Sait vain $1 ja kulutit niin paljon aikaa. Vain $1, mutta pienehkään sait sen 2 kertaa niin paljon. Mutta sinä sulkeuduit sisään viikoiksi. Et ole ollut ulkona kertaakaan. En. Se ei ollut helppoa, mutta oli pakko. Täytyy tehdä kovasti töitä, jos aikoo hyväksi kirjailijaksi. Ja tulen paremmaksi, jos todella yritän. Ohoi! Hei! Oi, Meg, miten sievä sinä olet? Lauri, eikä hän näytäkin prinsessalta tuossa ihanassa leningissä? Näytänkö todella niin hienolta? Näytät häikäisevältä, ihan aikuiselta naiselta. Niinkö? Joe ei voinut olla tuntematta itseään hieman mustasukkaiseksi Megille, jonka kypsä kauneus tuli yhä ilmeisemmäksi, mitä pitemmälle syksy kului. Se on totta, hän näytti todella. Rouva March, tämä sähkösanoma tuli juuri. Kummallista, toivottavasti hyviä uutisia. On kai sota jo loppunut ja isä tulossa kotiin. Isä on haavoittunut. Hän on hyvin sairas. Minun on heti matkustettava Washingtoniin, se on erittäin vakavaa. Mitä minä teen? Minulla ei ole rahaa. Älä ole huolissasi, äiti. Pakkaa tavarat. Juoksen lainaamaan rahaa March-tädiltä. Menen nyt. Tulen heti takaisin. Joe! Minä sanoin äidillesi ja hänen ei olisi koskaan pitänyt lähteä sotaan. Se oli väärin. Mutta se ei ole tärkeää nyt. Hän tarvitsee apua. Sitä paitsi kun pyydät palveluksia, pitäisi sinun osata käyttäytyä. Kyllä, March-täti, lupaan parantaa käytöstäni. Nyt on niin, että minun on saatava rahat heti. Äidin on matkustettava Washingtoniin. Isäsi ei olisi saanut jättää teitä tyttöjä yksin. Vastustin alusta saakka hänen liittymistään vapaaehtoisen armeijaan. Mutta hän yritti vain tehdä sen, mikä hänestä oli oikein. Se on heikko puolustus. Hän on aina ollut vastuuton ja pitänyt oman päänsä. Hän on aina sekoittaa asiansa ja odottaa sitten minun apuani. Täti, lopettakaa pahan puhuminen isästä. En minä puhu pahaa hänestä. Yritän vain selittää, että isäsi on itse syyllinen tähän. Unohtakaa se. Tiedän, että voin hankkia rahat muualtakin. Unohtakaa, että kysyinkään. Joe, odota vähän. Hän on vielä kiivaampi kuin isänsä. Mitä minä teen? Rahat on hankittava jostakin. Lupasin äidille. Onko kukaan sanonut, kuinka valtavan pitkä ja kaunis tukka sinulla on? Ei, mitä vain, mutta ei tukka. Jos tarvitsette apua, puhukaa herra Lawrencen kanssa. Ja pistäytykää hameleilla silloin tällöin. Älä ole huolissasi, äiti. Minä huolehdin heistä. Se on hyvä. Miksiköhän Joe ei ollut tullut vielä kotiin? Vaunu on valmiina viemään teidät asemalle.
Oi, lähdettekö tekin, herra Brooks? Ajattelin olla seurana äidillenne ja ehkäpä minusta apua. Olen asunut Washingtonissa vuosia ja tunnen siellä koko joukon ihmisiä. Kiitos. Tiedän, että äidin olisi vaikea matkustaa yksin Washingtoniin. Olen iloinen, jos voin olla avuksi hänelle. Oh. Tuletko kaipaamaan minua, Meg? Kyllä. Oi, mikä hätänä, täti? Missä Joe on? Hän katosi ennen kuin ehdin sanoa lauseen loppuun. En ole nähnyt häntä sen jälkeen, kun hän lähti teille. Hän pelkää kai tulla kotiin käyttäydyttyään huonosti. Hän oli jopa röyhkeä. Kunhan saan hänet käsiin, niin näytän vielä tytölle. Otan nämä rahat ja matkusta. Niiden pitäisi riittää junalippuihin ja muuhun. Huolehdi, että hän saa parhaan hoidon. Jos tarvitset apua, anna kuulua itsestäsi. Sen lupaan. Tiedän, että hän vaikeutti elämäänne, mutta hänestä tuntui, ettei ollut muuta vaihtoehtoa. Hän oli hyvä mies. Minun olisi pitänyt läksyttää Joeta. Sanoin, että minusta oli väärin, että hän meni sotaan. Sanoin sen vain siksi, että olen niin huolissani hänestä. No jaa, tiedän, että se mitä hän teki vaati suurta rohkeutta. Oli itsekästä kieltää häntä menemästä sotaan, tiedän sen. On väärin yrittää omistaa toista ihmistä. Niin olin vihainen, kun hän jätti meidät, mutta tiedän, ettei muuta mahdollisuutta ollut. Meidän tulisi olla ylpeitä kaikista miehistä, jotka taistelevat ja jopa kuolevat ihmisten vapauden puolesta. Voi kyllä me olemme. Kerro hänelle, että rakastan häntä ja rukoilen hänen puolestaan. Sen teen. Nyt on parasta lähteä, muuten myöhästymme junasta. Toivoisin tietäväni, missä Joe on. Älkää olko huolissani, hän on varmasti turvassa. Odottakaa, hän tulee. Minä siis tulit kuitenkin. Minä onnistuin. Hauskaa, että tulit lopultakin. Ehkä nyt voin sanoa sanottavani loppuun. Järjestin vähän rahaa sinulle. Tässähän on $25. Mistä sait rahat? Älä ole huolissasi, äiti. Lupaan, etten ole varastanut tai lainannut niitä. Olen ne itse ansainnut. Myin erään jutun herra Thomasille. Voi hyvänen aika. Tuntuu hyvältä, ei tarvitse kammata niin usein. Tämä on hyvä, kunhan vain ei vilustu. Sinun hiuksesi, Joe, sinun kauniit hiuksesi. Älä huoli, ne kasvavat uudestaan pitkiksi. Joe, minä rakastan sinua. Minäkin rakastan sinua, äiti. Josephine, olet hieno nainen. En koskaan unohda, mitä uhrasit näiden rahojen vuoksi. Äitisi tarkoittaa, että vain ainutlaatuinen henkilö pystyy toimimaan kuten sinä. Esimerkiksi isäsi. Minä olen melkein yhtä itsepäinen kuin sinä, mutta minun on myönnettävä, että olin väärässä. Anteeksi. Tiedän, että te tarkoitan, mitä sanoitte, täti. Ennen kaikkea sitä. Nämä rahat ovat isälle avuksi. Olen varma, että hän on ylpeä siitä, mitä olet tehnyt. Olet yhä röyhkeä. Kyllä. Ja huonokäytöksinen. Niin. Ja luonteesi on kauhea. Kyllä. Ja tiedän, ettei minun pitäisi olla sellainen. Ja kaikesta huolimatta rakastan sinua. Ja minä teitä. Teidän ja herra Brooksin on nyt lähdettävä. Muuten myöhästytte junasta. Se, mitä Joe teki isänsä puolesta, oli suuremmoista. Siinä tytössä on jotakin. Hän ei vaikuta kovinkaan tyytymättömältä uuteen kampaukseensa. Luulen itse asiassa, että hänestä tukka on hyvä sellaisenaan. Enpä tiedä. Joe, mikä hätänä? Ole kiltti ja avaa ovi. Päästä meidät sisälle, ole kiltti. Menkää tiehen, en halua nähdä ketään, en koskaan enää. Joe, voi. Meg, katso tänne. Kirje isältä. Lue ääniä, Meg, että kuulemme kaikki, mitä hän kirjoittaa.
Rakas Joe, äitisi kertoi, kuinka leikkasit tukkasi minun takiani. Uskon, että olet edelleen hyvin kaunis. Rakastan sinua valtavan paljon, kun uhrasit jotain niin kallisarvoista kuin ihanan pitkän tukkasi. Odotan näkeväni teidät kaikki taas pian. Ja kunhan olen tullut terveeksi, saan taas nähdä ihanat hiuksesi. Rohkealle ja antelialle tyttärelleni. Joe. Joe, me rakastamme sinua. Minä en käsitä, miksi teet töitä koko ajan. Se on yksinkertaista. Tarvitsen rahat sitä, paitsi se on minusta hauskaa. Oi. En tee töitä vain rahan vuoksi, vaikka tosiaan tarvitsemme sitä. En tiedä, tuleeko minusta koskaan hyvää kirjailijaa, mutta minun on yritettävä. Sinusta tulee. Tiedän, että siitä työstä pitäisin. Joe, tule pian. Beth on sairas. Älkää tulko lähelle. Beth. Hyvä Jumala. Beth, sykkää poissa. Mikä sinun on? En ole koskaan nähnyt sinua noin kalpeana. Haamelin pikkuvauva on kuollut juuri. Herran tähden, miten kauheaa. Kuinka? Tohtori sanoi, että hän kuoli tulirokkoon. Yritin pitää häntä lämpimänä, mutta hän kuoli käsivarsilleni. Oi, päässäni pyörii. Sehän tarkoittaa, että sinä... En ajatellut sitä ennen kotiin lähtöä. En olisi tullut, jos olisin tiennyt. Beth. Älä tule niin lähelle. Älä ole huolissasi minusta, minä pärjään. Luulenpa, että sinulla on korkea kuume. Mene lepäämään. Haen tohtori Burnsin heti. Ei, minä haen hänet. Nopeasti, Lauri. Yrittäkäämme eristää Amy, kunnes tiedämme, miten Petin laita on. Luuletteko, että se on tulirokkoa? Mitä luultavammin. Mitään ei ole tehtävissä ennen kuin kuume laskee. Oi. Voimme lähettää Amyn Maatstadin taloon. Sen teemme. Beth näyttää kammottavalta. Tohtori Burns, kuinka Beth voi? Vaikea sanoa. Onko hän palannut tajuihinsa? Ei vielä. Lienee parasta kutsua rouva Maats kotiin. Emme voi. Minä huolehdin hänestä. Äiti ei voi jättää isää Washingtoniin. Ei nyt. Minä tosiaan tarkoitan, että olisi parasta, jos äitisi tulisi kotiin. Luuletteko, että Beth kuolee? Liian aikaista sanoa, mutta tämä ei näytä hyvältä. Kiltti Beth, et saa jättää meitä. Se ei saa tapahtua. Hän on niin suloinen, kiltti pieni lapsi. Beth Parkka, kumpa jollain keinoin saisin hänet piristymään. Rukoile, hän tekisi sen, jos olisi tarpeeksi terve, sen tiedän. Beth, kiltti, sinun on pakko tulla terveeksi. Rakas Jumala, säästä Bethin elämän, rakas sisareni. Oi. Turkahdin varmaankin. Tässä Beth. Joe, miten Beth voi? Sanohan, onko kuume laskenut? Ei vielä. Paha juttu. En käsitä, mitä vielä voisin tehdä. Älä menetä toivoa. Sitä paitsi äitine tulee tänään kotiin Washingtonista. Miten voit tietää, että hän tulee kotiin? Puhuin isoisän kanssa ja hän ehdotti, että lähettäisimme heti sähkösanoman hänelle. Äiti ja herra Brooks tulevat 5 junalla ja herra Lawrence on lähettänyt vaununsa hakemaan heitä. Hänestä huolehtiminen oli sinulle aivan liikaa. Luulen, että olet oikeassa, Lauri. Kiitos, Lauri. Huolehdin Betistä hetken. Yritän levätä vähän. Kiitos. Olisikohan mahdollista, että Beth paranee nyt, kun äiti tulee kotiin? Kyllä, uskon, että se on varsin mahdollista. Hei Beth, kuinka voit tänään? Kuuletko minua? Joe, tule pian. Hae tohtori Burns kiireesti. Hän on niin kylmä, jääkylmä. En ymmärrä, mikä on vikana. Se ei ole totta. Hain tohtorin.
Oho. Bet! Oho. Näyttää siltä, että kuume olisi hävinnyt. Oh! Luulenpa, että hän on kunnossa muutaman viikon kuluttua. Kiitos, hyvä Jumala. Mutta myös sinä autoit häntä, nuori nainen. Oh! Kiitos, tohtori, kiitos. Ollaan hiljaa ja annetaan hänen nukkua. Hän tarvitsee paljon unta lähipäivinä. Olen iloinen, että hän selvisi. Meg, hän paranee. Voi ei niin kovaa, meidän on oltava hiljaa. Anteeksi. Bet, äiti, oletko sinä kotona? Kyllä. Äiti. Äiti. Päivä päivältä Bet vahvistui ja voimistui. Bet! Ei mie. Ai kuinka ihanaa olla jalkeilla jälleen. Voin tuskin odottaa ulospääsyä. Meidän on edelleenkin oltava varovaisia, jotta tervehtyisit jouluksi. Kyllä minä paranen. Juuri niin, joulu on muutaman päivän kuluttua. Onko täällä ketään kotona? Mitä? Hei, minulla on yllätys mukanani. Luulenpa, että haluatte kaikki nähdä sen. Mikä se on? Tule näyttämään meille. On hieman liian aikaista antaa joululahjoja, mutta odottakaa. Jälkeen. Rakkaani isä. Isä. Voi isä. Jaha, vai tällaiselta sinä näytät lyhyessä tukassasi? Minä pidän siitä. Sinä olet aina sievä. Tukkasi kasvaa pitkäksi ennen kuin arvaatkaan. En unohda koskaan, mitä teit puolestani, kun tarvitsin sinua. Isä, isä. Voi isä. Niin vietti Martsin perhe jälleen joulua yhdessä. Sota oli heidät eroittanut, mutta ei hajoittanut. Rakkaus ja uhrautuva mieli vahvisti vanhoja siteitä ja uusia solmittiin. Armoton sota ja ahdistava köyhyys kasvatti näistä tytöistä rohkeita pikkunaisia.